polarisaatio, mihin se vielä vie? Mitäköhän tästä tulee? Kohta meillä on tilanne niin kuin USA:ssa ja joko yritetään piru vieköön vielä valloittaa meidän eduskuntatalo tai jotain sellaista. Sisällissodan partaalla täällä ollaan, jos multa kysytään. Kuka tuli? Täällä on joku kalenterimyyjä. Jouluaattona. Tulit sitten kuitenkin. Nytkö sä jo lähdet? Joo. Mä menen hakkuita pysäyttää. Vieläkö ne hakkaa sitä luonnonmetsää? Jouluaattona. Joo. Ja niin vanhaa metsää, että pahaa tekee. Jos ne nyt hakkaa sen, sitä ei saa enää ikinä takas. No, onko teillä tarpeeksi porukkaa siellä tukemassa? Pari kuskia vielä tarvitaan. Hei, ja ne meidän lumikengät. Perhe. Meitä tarvitaan. Hyvää joulua ja rauhoitettua uutta vuotta. Toivottavat Elokapina, Metsäliike ja Luontoliiton metsäryhmä. Hakkuilla tavataan.